Terve taas kaikille. Nyt olisi tarkoitus kasata tuo yöpöytä, Jyskistä ostettu. Jyskistä ostettu tuo koottava pöytä ja tuossa tarkoitus kasata. Eli tämmöinen tämä olisi. Tämä olisi tarkoitettu tuon olohuoneessa, että saisi pitkältä kännykän johti ja kaikkia muuta siellä laitella sitten. Ettei just tuolla pitkin lattiota pyörisi. Niin. Katsellaan mitä tästä saataisiin aikaiseksi. Yritellään nämä tähän entispaikalle. Tässä on. Kiitos oli tässä. Jalat. Entäs sitten? Varmaan nuo hyllyt. Pienemmät. Sitten on nuo hyllyt. Entäs sitten seuraava sivu? Tää on jo paljon vaikeampi. Taas uudelleen tämä näyttää. No, nyt olisi tuossa nuo lukkomutterit. No niin, nyt siinä on jalat. Tässä on yksi sivu käyty läpi. Sitten seuraava tuntapit. Tuu kaksi kappaletta. On kiinni vähän liimaa, niin tänne paremmin pois. Viedä. No, se on siinä. Sitten tälle puuttuu kololevy. Nyt tätä rupes valmistumaan ihan mukavasti, kun saa.
No niin, tämmöinen tästä sitten tuli. Eikä aikaa mennyt kuin tunti. Joo, siis riittikä se tunti. Nämä on vähän turha pieniä osia isolle käsille. Mutta nyt se on valmis sitten. Nyt ei kun laittaa tavaroita tähän. Muuta vastaavaa lehtiä tuli. Semmoinen.